Hei, tervetuloa tämän jatkuvan oppimisen toiselle videolle, jossa nyt ruvetaan käymään läpi sitä, että mitä Suomessa halutaan tehdä ja mitä UFissa tehdään, mitä Itä-Suomen yliopistolla tehdään. Lähdetään ensin miettimään tätä opetus- ja kulttuuriministeriön, niillä on tämmöinen jatkuvan oppimisen työryhmä, joka on edelleen toiminnassa, ja loppuraportti pitäisi tulla ennen joulua. Ja nyt kun hallitus ei kerran ihan konkreettisesti kauheasti muuttunut, niin toivottavasti tämä työryhmä toimii myös tänne loppuun saakka. Niiden ideana on se, että tätä jatkuvaa oppimista ei voida korjata pelkästään sillä, että me kaadetaan rahaa vaikka pelkästään aikuiskoulutukseen. Koska jos meillä on vaikka työtön, niin jollain tavalla sen pitää elää sen koulutuksen ajan. Siihen liittyy monia ongelmia, ja siihen otetaan mukaan työelämä, koska sehän on tämmöisessä jatkuvassa oppimisessa ollut niissä aina, että okei, pitäisi parantaa sitä työllistymistä tai sitten sitä, että työssä jaksamista tai uudelleen kouluttautumista ja niin edelleen. Eli sitä varten moniin erilaisiin hankkeisiin laitetaan nykyään työelämälähtöisyys mukaan. Ja sitten toisaalta sieltä tulisi tätä oppisopimuskoulutuksen kehittämistä, eli kun kaikki ei jaksa olla koulun penkillä, niin heille sitten voitaisiin yrittää löytää sellaisia ratkaisuja, että he voi oppia työn kautta. Sitten siihen pitäisi ottaa myös mukaan työllisyys, eli siellä on erilaisia muunto-, täydennys-, erikoiskoulutuksia, tämmöistä elinikäistä ohjaamista, mikä voi olla siitä hankala, että jos me ajatellaan, että meillä on 5 miljoonaa ihmistä, joista osa on vielä onneksi työelämässä, niin jos niille kaikille ruvetaan antaa elinikäistä ohjaamista, niin meillä on aika monta personal manageria siinä. Kolmantena hankaluutena tai sellaisia asioita, joita pitää selvittää, on tietenkin toimeentulo. Eli kun ihminen menee johonkin täydennyskoulutukseen, se ei ehdi olla niin paljon töissä kuin ennen, niin sitä pitäisi jollain tavalla järjestää niitä opintovapaita, niiden aikana pitäisi saada jotain rahaa. Jos me ajatellaan, että opiskelijat saa vähän yli 2 eurolla ruokaa päivässä, jostain se 2 euroa pitäisi saada. Ja vastaavalla tavalla siellä pitäisi samalla myös tämä osaaminen tunnistaa, eli niiden, me ollaan opittu erilaisia taitoja tuolla työelämässä tai jossain muualla, niin miten niitä voitaisiin hyödyntää tässä meidän jatkuvassa oppimisessa. Ja sitten neljäntenä pyöränä tässä on se, että miten tätä koulutusta ja osaamista saataisiin parantamaan, ja sitä varten täällä on tämmöinen jatkuvan oppimisen uudistustyöryhmä. Ja konkreettisena ajatuksena niillä on se, että tämä koulutustarjonta avataan korkeakouluissa. On havaittu, että korkeakouluissa on paljon kaikenlaisia kursseja, ja niistä voisi olla paljon hyötyä sellaisillekin, ketkä on jo työelämässä. Mutta hankaluus on siinä se, että jos ne tapahtuu jossain kampuksen pienessä luentosalissa, niin se ei ole välttämättä kauhean suuri todennäköisyys, että työelämässä olevat pystyy siihen osallistumaan. No, jatkuvan oppimisen työryhmällä on tehnyt semmoisen väliraportin, ja ne on esittänyt siinä muutamia tällaisia ehdotuksia. Siellä on ennen kaikkea tämmöistä työikäisten osaamiskartoitusta, eli tämä, kun meillä on vaikka työpaikalla olevaa tämmöistä täydennyskoulutusta, niin se ei ole kauhean suunnitelmallista. Ja toisaalta siinä on ajatuksena, että me voitaisiin, jos joku pystyy keksimään sellaisen hyvän täydennyskoulutuspaketin, mikä toimii kaikille maailman aloille, niin siinä voisi olla aika lailla suuren innovaation idea, mutta toisaalta se ei todennäköisesti ole kauhean realistinen ajatus, mutta toivottavasti tämä lähtee toimimaan siinä, että tämä työllistymisvaikeuden, jos ne pystytään löytämään, niin silloin me voidaan löytää sellaisia ihmisiä, kenellä onkin jotain muuta hankaluutta siinä, että sen takia ne ei löydä sitten työpaikkoja. Ja silloin me voitaisiin ehkä pystyä näihin ongelmiin puuttumaan, ja sitä kautta se työllistyminen voisi parantua. Toinen, mikä täällä on tämän ehdotuksessa, on tämmöinen ohjauksen modernisointi ja koonti.
Eli meillä on olemassa erilaisissa kaupungeissa erilaisia tämmöisiä jatkuvan oppimisen tai työelämä yhteistyöhön liittyviä erilaisia hankkeita ja niin edelleen, mutta ne on aika vaikeita välillä löytää jopa edes oppilaitoksesta, että meillä olisi tämmöisiä ja tämmöisiä työelämähankkeita olemassa tässä kaupungissa. Eli nämä resurssit pitäisi tuoda paremmin esille, ja sitten siinä on ajateltu, että pitäisi olla tämmöistä koulutus- ja uraohjausta, ja se pitäisi saada vielä henkilökohtaiseksi. Eli taas tarvittaisiin varmaan lisää näitä personal managereita tässä. Kolmantena hommana on se, että tämä työelämäosaaminen pitäisi saada näkyväksi. Kun on vihdoinkin tajuttu se, että me voidaan oppia myös vaikka kansalaisopiston kursseilla. Voidaan oppia erilaisia asioita työelämässä, arjessa, ja nämä pitäisi jollain tavalla näkyä niissä, että kun me mennään johonkin kouluun, niin miten me voidaan käyttää niitä sitä osaamista, mitä meillä on jo valmiiksi. Mutta se voi olla hankaluus siinä, että kuinka monta opintopistettä me annetaan siitä, että joku on käynyt rakentamassa vaikka kansalaisopistossa katiskoja. Ja minkä kurssin se korvaa. Niin huomataan, että ei tämmöistä pystytä ihan kuin oikeasti määrittämään. Mutta hyvä, että jos se jollain tavalla näkyy siinä, että CV:ssä ja niin edelleen. Eli kun me voidaan asioita oppia hyvin paljon kansalaisopiston kursseilla ja niin edelleen, vaikka niistä ei, niin kuin, ne ei suoraan korvaiskaan vaikkapa virkamiestutkintoa, joka tehdään yliopistossa tai niin edelleen. No sitten siellä on ajateltu tämmöisenä ennakoivana rakennemuutoksena, eli kun meillä on tiettyjä aloja, jotka ajatellaan, että ne on tämmöisiä auringonlaskualoja. Eli meillä on ehkä vielä jonkun verran toimintaa, mutta se on vähistämättä vähentymässä. Jos tämä olisi nähty 80-luvulla suomalaisessa vaateteollisuudessa, niin ihmisiä olisi ruvettu kouluttamaan joihinkin muihin tehtäviin. No, me ei nähty sitä ennen kuin se Neuvostoliitto romahti, jonka jälkeen me ei saatu enää niitä meidän vaatteita myytyä, ja silloin kaikki vaateteollisuus loppui Suomesta. Mutta jos me pystyttäisiin asteittaisesti uudelleen kouluttamaan, niin silloin ei tarvitse olla sitä, että me ollaan välissä pitkäaikaistyöttömiä, ja minkä jälkeen meidät koulutetaan tuonne autotehtaalle uuteen kaupunkiin. Ja sitten näillä on viides tämmöinen ehdotus, on tämmöinen jatkuva oppiminen näkyväksi, ja tämä oli näistä erilaisista ehdotuksista tällä työryhmän ainakin siinä väliaikaisessa tämmöisessä väliaikaraportissa se kaikkein epämääräisin ja hyvin esoteerinen, että siinä on tämmöistä, että edistettäisiin tätä jatkuvan oppimisen tarjontaa, että se näkyisi, no tämä on ihan konkreettinen, mutta sitten tämä jatkuva oppiminen varhaiskasvatuksesta työelämään, niin niillä ei ollut oikeastaan työryhmällä oikein mitään konkreettista ideaa siinä, että miten tämä käytännössä tapahtuu. Eli annetaanko me päiväkoteihin jotain jatkuvan oppimisen koulutuksia vai mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Okei, mutta tällä jatkuvalla oppimisella on paljon vaikutuksia sekä lukioissa että yliopistoissa. Yksi hyvä esimerkki on se, että ajatellaan, että toisen asteen ja korkeakoulun välinen yhteistyö pitää lisääntyä. Tänä vuonnahan tuli lukiolaki, joka edellyttää, että lukioilla pitää olla yhteistyötä korkeakoulujen kanssa. Sitä ei vielä kaikissa kouluissa oikein tiedetä, mitä tämä tarkoittaa. Eli mitä se käytännössä tarkoittaa? Tarkoittaako se sitä, että me käydään, lukiolaiset käy vierailulla yliopistossa tai korkeakoulussa? Tarkoittaako se sitä, että meillä on sellaisia kursseja, jotka on korkeakouluista tarjotaan ja lukiolaiset käy niitä? Vai tarkoittaako se sitä, että korkeakouluista tulee joku vierailija pitämään jonkun lyhyen esittelyn, mitä tämä niin kuin käytännössä tarkoittaa, niin se jää nähtäväksi. Toinen käytännön vaikutus, mikä ihmiset huomaa korkea-aste opiskelijoina tai työntekijöinä, on se, että jatkuva oppimisen rahoitus muuttuu.
2021 ammattikorkeakouluilla aiemmin ollut 5%, niin nyt muuttuu 9%. Puhutaan kohta siitä, että mitä nämä prosentit tarkoittaa. Tai yliopistojen se nousee 2-5. Ja tämä tarkoittaa sitä, että korkeakoulut rupeaa tarjoamaan enemmän avoimen korkeakouluopetuksen tai sitten tämmöisiä erikoistamiskoulutuksia tai erillisiä opintoja. Mitä nämä on? Okei, avoin korkeakoulutus on sitä, että meillä on esimerkiksi jotain meidän peruskursseja, niin me tarjotaan niitä avoimen yliopiston kautta maailman ihmisille. Sitten meillä on erikoistamiskoulutuksia, mitä on ennen kaikkea tuolla terveystieteiden puolella paljon, eli sulla on opinnot on jo suoritettu, sä oot työelämässä ja sä teet työelämän ohessa sitten erikoista itsesi jollekin. Se on tämmöinen akkreditoitu koulutus, joka on ihan erikseen ja sä saat siitä jonkun diplomia toivottavasti vähän enemmän palkkaa. Tai sitten meillä voi olla tämmöisiä erillisiä opintoja, joita me voidaan tarjota esimerkiksi jollekin yrityksille tai tietyille porukoille. Vaikka jos ajattelisin itseäni erillisiä opintoina, niin mä voisin tarjota hyvin vaikka aineenopettajille, jotka on työelämässä ja ne haluaisi päivittää osaamistaan, niin yliopistot voisi tarjota tällaisia yksittäisiä kursseja. Ja tähän liittyy myös se, että pitäisi aiempaa tarkemmin katsoa nämä henkilökohtaiset opetussuunnitelmat, miettiä erilaiset valmentavat koulutukset. Mulla itsellä on valmentavista koulutuksista, olen ollut joskus 90-luvun alkupuolella, silloin se ei ollut jatkuvan oppimisen lukiota, vaan se oli aikuislukiota. Ja siellä oli valmentavaa koulutusta. Siellä oli nollakurssi ruotsista, englannista, matematiikasta, jossa käytiin läpi peruskoulun keskeiset sisällöt. Sitä ei pystynyt käyttämään siihen lukiokurssien määrään, mutta sen jälkeen oli helpompi mennä sitten ykköskursseille. Sen sijaan korkeakouluissa meillä ei ole tätä nollakurssia. Pitäisikö olla? Ja sitten täällä on samalla annettu lisää vähän rahoituksia siihen, että korkeakoulutus olisi avoimempaa, jotta se olisi joustavampaa, eli sitä voitaisiin tehdä ympärivuotisesti, sitä, että se olisi digitaalista ja jatkuvan oppimisen ratkaisuja, eli meillä olisi enemmän verkkokursseja ja niin edelleen. Ja siihen jokainen, joka on opiskellut nyt viime vuosina korkeakouluissa, niin on väistämättä törmännyt, että hei, tämähän on joku idea, miksi näitä tällaisia leluja on ruvettu käyttämään enemmän. No, tämä on se suuri ongelma meillä. Eli meillä on korkea-asteen koulutuksessa osallistuvat, tai korkea-asteen koulutuksen saaneet, niin osallistuu tähän aikuiskoulutukseen paljon enemmän kuin mitä keskiasteen tai peruskoulun käyneet. Ja tämä korkea-asteen koulutuksen saaneet, niin huomataan, että se on laskenut tuolta vuodesta 2000 suhteellisen tasaisesti, mutta silti, jos mä ajattelen, että meillä on opettajia, jotka on meiltä valmistuu ja menee opettajahuoneeseen, jos siellä on 10 opettajaa, niin niistä 7 tai 8 osallistuu seuraavana vuonna jonkunasteiseen tällaiseen aikuiskoulutukseen. Eli melkein kaikki. Sen sijaan mä itse olen joskus käynyt ammattikoulun, jos mä olisin edelleen ravintolassa kokkina, niin siellä ehkä puolet osallistuisi jonkunnäköiseen aikuiskoulutukseen vuosittain. Ja huomataan, että kun tämä korkea-aste on alentumassa, niin nämä lähentyy nämä viivat toisiaan. Ja silloin me voidaan päästä siitä, meillä on kaikkein suurin ero tässä perusaste versus korkea-aste tässä koulutukseen osallistumisessa. Ja sen takia on ajatellaan, että tämä meidän aikuiskoulutus on tehotonta, koska me ei saada tätä perusasteen porukkaa, keskiasteen porukkaa niihin osallistumaan. No, jos me saadaan nuo viivat kaikki samaan joskus tulevaisuudessa, koska korkea-asteen ihmiset koulutuksen saaneet osallistuu tai pystyy osallistumaan vähemmän, niin me päästään tästä huonosta maineesta, mutta toisaalta silloin taas aikuiskoulutuksen kokonaismäärä on meillä aika alhainen ja ei sekään tee kauhean hyvää suomalaiselle kansantaloudelle. Okei, siinä meidän ongelma meidän on vielä se,
että ei pelkästään se formaalikoulutus tai meidän täydennyskoulutuskurssit, vaan myös tämmöinen informaaliopiskelu. Se vaihtelee hyvin paljon siitä, että millainen on se pohjakoulutus. Huomataan, että korkeakoulun tai yliopiston käyneet, niin 70% käyttää verkkosivuja vuodessa siihen, että ne etsii siihen työhön liittyviä jotain juttuja. Mä en tiedä, mitä se 30% tekee. Mutta huomataan, että perusasteella tai keskiasteella niin se osuus on paljon alhaisempi. Samoin kuin kirjojen, työhön liittyvien kirjojen lukeminen on melko alhaista keskiasteen tai perusasteen koulut käyneillä. Tai kirjaston käyttö. Tai niin edelleen. Eli siis niin kuin, tämä informaali opiskelu, tässä on ihan suuret käpit myöskin. Ja tässä on mun mielestä semmoinen hauska puoli nyt siinä, että jos me tehdään jatkuvaa oppimista, niin jos me halutaan saada tämä käppi pienemmäksi, niin ei ole välttämättä mitään järkeä pelkästään tehdä sitä, että hei, ne ketkä on valmistuneet meille maisteriksi tai tohtoriksi, niin me annetaan niille jatkuvasti koulutusta, koska ne on niitä ryhmiä, jotka suorittaa paljon. Vaan meidän pitäisi oikeastaan löytää semmoisia koulutustapoja, jotka me voitaisiin antaa myös niille, ketkä on perusasteen käyneitä, ketkä on käynyt keskiasteen pelkästään. No, miten sitten tähän UEFissa tehdään? Tämä opetus- ja kulttuuriministeriön vaikutukset UEFissa on ihan puhtaasti voidaan laskea rahassa. Opetusministeriöllä on tämmöinen 70 miljoonaa euroa kahvikassassa. Ja ne voi päättää siitä aika vapaasti, että mihin se homma käytetään. Ja nyt 2019 tästä strategisesta rahoituksesta, tästä kahvikassasta, puolet annettiin tuonne jatkuvaan oppimiseen. Ja huomataan, että siitä jatkuvasta oppimisesta siellä on tämmöinen musta laatikko, joka tuli tänne Itä-Suomen yliopistolle. Eli siitä annettiin tämmöinen pari miljoonaa euroa, joka sitten UEFin pitää käyttää jo parhaaksi katsomallaan tavalla. Ja se muuttaa nyt jatkossa, kun me muutetaan se, että 5% yliopiston rahoituksesta tulee jatkuvasta oppimisesta, niin tässä on nyt se, että mitä se tarkoittaa. Maisterikoulutus tuottaa meille edelleen melkein 20% meidän vuosibudjetista, kandikoulutus ehkä 10%, mutta huomataan, että toi tohtorikoulutus ja jatkuva oppiminen alkaa olla jo melkein yhtä korkeat piikit. Tarkoittaa sitä, että jos me koulutetaan jatkuvaa oppimista paljon, niin meidän ei tarvitsisi tuottaa yhtään ainutta tohtoria. Silloin meidän tarvitsisi välttämättä pitää niitä tohtorikoulutukseen tarvittavia fasiliteetteja, kalliita laboratorioita ja niin edelleen. Eli tämä jatkuva oppiminen voi olla ihan todella kannattavaa toimintaa yliopistoissa. Ja silloin sellaiset ryhmät tai sellaiset koulutusalat, missä tätä jatkuvaa oppimista on, niin niillä on enemmän rahaa käytössä. Muilla on vähemmän, koska ei tuo kokonaissumma, mitä sieltä jaetaan, niin ei se muutu. Ja tässä itse edustan luonnontieteitä ja matematiikkaa, ja meidän tiedekunta on aika pahasti takamatkalla. Eli tuolla niin kuin yhteiskuntatieteissä, terveystieteissä, kauppatieteissä, siellä jaetaan niin kuin, avoimen yliopiston kautta reilusti yli 20 000 opintopistettä vuodessa. Ja meillä ehkä 1000. Eli sen takia nyt kun tätä strategista rahoitusta on jaettu, niin sitä on yritetty vähän allokoida myös enemmän tänne Lumetille, jotta tätä takamatkaa saataisiin vähän kiinni. No, millaiseen koulutukseen me voidaan, millaista jatkuvaa oppimista me voidaan järjestää sille opiskelijalle tai sille ihmiselle, joka haluaa oppia? Meillä on olemassa tätä formaalia opetusta, meillä on siis nämä koulutusohjelmat. Tai meillä on informaalia oppimista. Meillä on olemassa oppimateriaalien avaamisia, meillä on soveltavia avoimia oppimateriaaleja tai meillä on avoimia kursseja. Näistä hyvä esimerkki on itseltäni tuolta jostain 2000-luvun alusta. Mä rupesin tekemään gradua, mutta mä en oikein tiennyt, mitä sähkö on. Eli mulla oli mittalaitteita ja mä halusin tietää, että mitä tässä oikeastaan tehdään. Niin mä luin manuaalit, mä en ihan edelleenkään ymmärtänyt kaikkea, mutta onneksi mä löysin kaverin, ketä oli suorittanut
fysiikan perusopinnot. Ja siellä oli Helsingin yliopiston fysiikan laitoksen tällainen kirjanen, sähkö ja magnetismi. Mä luin sen, ja sen jälkeen mä tiesin ihan tarkkaan, että mitä se sähkö on. Tai sitten muutamaa vuotta myöhemmin mulla tuli saman mittalaitteiston kanssa tuli teknisiä ongelmia. Eli mä halusin tehdä vähän tarkempia mittauksia, ja silloin mä halusin päästä tietyistä häiriöpiikeistä eroon siinä. No, mä yritin nettiä vähän materiaalia siihen, mutta yksi, minkä mä löysin Googlella, oli se, että oli Aalto-yliopiston, tai silloin se oli Otaniemen tekninen korkeakoulu, niin heidän tällainen luentokalvot taisi olla kurssi nimeltä mittaustekniikan perusteet. Ja no en mä halunnut tehdä sitä kurssia, en mä olisi varmaan päässyt sitä millään läpi, mutta mä pystyin tavaamaan niistä luentokalvoista, että hei, tällaiseen ja tällaiseen sähkömagneettiseen säteilyyn mä pystyn muokkaamaan sitä siinä olevia virhelähteitä, mutta sitten taas nämä toiset virhelähteet on sellaisia, jotka on siellä laitteen sisällä. Ja se ymmärsin heti sen, että miksi joku laite maksaa 10 tonnia, toinen maksaa tonnin, niin ne komponentit siellä sisällä aiheuttaa tätä häiriötä eri tavalla ja niin edelleen. Eli silloin kun oppimateriaalia avataan, niin se ei välttämättä tarkoita mitään muuta kuin se, että ne luentokalvot on löydettävissä vaikka Googlella. Ja sitten me voidaan tehdä soveltavia avoimia oppimateriaaleja. Me voidaan tehdä, jos meillä on kurssi, jossa on monenlaista, niin me voidaan osa siitä laittaa jonnekin YouTubeen tai niin edelleen. Eli me voidaan, silloin sitä pystytään hyödyntämään erilaisissa oppilaitoksissa. Tai kolmas tapa on tämä MOOC-kurssit, jotka on nyt tullut vähän muotiin. Nämä on siis Massive Online Open Access Course. Eli tarkoittaa massiivinen, tarkoittaa sitä, että siellä on yli 350 opiskelijaa. Online course, eli se on verkkokurssi suoritettavissa netin kautta mistä tahansa. Ja sitten sen pitäisi olla open access. Se tarkoittaa sitä, että jos me ollaan todella sulkeutuneita, niin me järjestetään kurssi niin, että meillä on se jossain yliopiston Moodlessa ja siihen vaaditaan vielä joku kurssiavain. Muut ihmiset ei pääse sille katsomaan sitä materiaalia. No, mä itse en jaksa pitää kurssiavaimia, koska mä en muista niitä kuitenkaan. Ja sen takia meidän yliopiston kaikki opiskelijat pystyy käydä katsomassa ne mun kurssit, mitä siellä on. Mutta se on silti suljettu ryhmä, koska se on pelkästään meidän yliopiston käytössä. Nyt tämä avoimet kurssit, tämmöiset MOOCit, jotta ne on avoimia, open access, niin tarkoittaa sitä, että ne rakennetaan sellaiselle palvelimelle, jossa sä voit kirjautua vaikka Google-tunnuksilla, tai sit sä voit jopa mennä sinne täysin kirjautumatta. Sä pystyt tekemään siellä joitain asioita, mutta et välttämättä ihan kaikkea, koska tietenkään meillä ei ole mahdollisuuksia opettaa vaikka 5 miljoonaa ihmistä siellä henkilökohtaisesti kädestä pitää. No, kolmas tapa on tämmöinen nonformaali oppiminen. Eli meillä on tietenkin tämmöistä täydennyskoulutusta ja sitten avointa yliopistoa. Ja jos me ruvetaan miettimään sitä, että mihin näistä pystytään tekemään tätä jatkuvaa oppimista, niin toi formaali oppiminen on vähän heikkoa. Me voidaan tietenkin, jos meillä on työttömiä, niin me voidaan kouluttaa heitä uudestaan, mutta se on aina hirveän pitkä prosessi. Koska me jo tekemään joku kandikoulutus tai maisterikoulutus, niin se on 3 vuotta tai 5 vuotta tai niin edelleen. Informaali oppiminen on kauhean helppo tapa, mutta sen mittaaminen niin, että hei, tähän pitäisi antaa rahaa, niin on tosi hankala. Ja sitä varten pitkälti tämä jatkuva oppimisen hankkeet on tätä nonformaalia koulutusta. Eli me tarjotaan jotain kursseja, jotka voidaan suorittaa vaikka avoimessa yliopistossa. Meillä voisi joku laskemaan, että montako opintopistettä siellä on suoritettu, ja tämän verran te saatte rahaa siitä. Ja näitä mokkeja on ruvettu 19 rakentaa UEFissa hyvin paljon. Tässä on nämä muutama kalvo on suoraan meidän yhdestä tämmöisestä jatkuvan oppimisen seminaarista, jotta opiskelijat pystyisivät nyt näkemään, että mistä tässä on oikein kyse. Eli nyt kun sieltä tuli se 2 miljoonaa, niin sitten siellä ruvettiin jakamaan, että ruvetaan rakentamaan näitä MOOCeja, näitä Massive Open Access Online Course,
ja ajateltiin, että se on 20 tonnia per mookki, ja se on vähän halpa hinta. Että jos mä rupesin itse tekemään niin, että mulla olisi paljon rahaa, niin se olisi 50 tonnia per mookki. Koska me tarvitaan siihen joku opettaja, joka opettaa, ja sitten tarvitaan joku IT-tuki, joka rakentaa sitä kunnolla ja niin edelleen. Sen takia niin kun, nämä on vähän tämmöisiä köyhän miehen tai budjetissa pysyviä mookkeja, mutta toisaalta me käytetään sitä infrastruktuuria, mitä meillä on jo valmiiksi. Ja ajatuksena tässä on ollut tämmöisiä johdattelevia opintoja, tai ajatus on ollut se, että voidaan tehdä tämmöisiä sisäänheittotuotteita. Tämä on ehkä tärkeä nyt niin kuin tavalliselle opiskelijalle nähdä, että tässä on ideana joku muu kuin pelkästään kansanvalistus. Eli yliopistot luonnollisesti haluaa, että meille tulee paljon opiskelijoita tai paljon hakijoita, joista me voidaan valkata ne kaikkein meille parhaiten sopivat. Ja silloin me saadaan paremmin sitten näkyvyyttä, jos meillä on sisäänheittotuotteita, että tämän tapaisia kursseja meillä on, niin silloin ihmiset ehkä hakee paremmin niihin koulutusohjelmiinkin. Eli tässä on ollut ajatuksena se, että pitää olla niin kuin isoja ryhmiä ja löytyy semmoisia koukuttavia kurssiaiheita ja niin edelleen, jotta niille löydetään käyttäjiä. Koska näistä on niin kuin tämmöinen kertalaaki, että 20 tonnia tämän rakentamiseen ja sen jälkeen sen ylläpito pitää olla niin sanotusti kannattavaa, eli se ei saa maksaa paljon mitään. Ja silloin keväällä 19 annettiin rahoitusta hirveän monelle erityyppiselle mookille. Huomataan, että niitä on kaiken näköistä maan ja taivaan väliltä erilaisilla tieteenaloilla. Ja sitten huomataan, että siellä on osa, vaikka tämmöinen sote-tietohallinnon mook tai terveydenhuollon regulaatio, ne ei ole varmaankaan sellaisia, mitä lukiolaiset käy, vaan ne on selkeästi tällaista täydennyskoulutusta. Ja sitten taas siellä on tuommoinen solumolekyylibiologian mook, mitä mä oon itse rakentanut, ja se on taas puhtaasti, käydään samoja asioita kuin 2/3 tästä lukiolaisten syventävistä kursseista. Ja silloin tämä voisikin olla sellainen, mitä pystyy suorittamaan sellainen, ketä tekee lukioa, on käynyt lukion tai on opiskellut jossain muulla alalla, mutta on käynyt keskiasteen ja varmaan pysyy ihan hyvin kärryillä tuossakin.